niin. Nyt on niittokone suurtestissä. Siellä vetää. Vähän vielä pitää hakea jotain säätöjä kohilleen. Sitä voisi tuota ehkä koko aparaattia siirtää tuonne vasemmalle päin, että se enemmän ottaisi. Se on nyt sivurajoittimella niin paljon täällä kuin pystyy. Ulospäin sitä. Saisi tuota karhua sitä vähän paremman muotoiseksi, kun sieltä molemmin puolin tulisi saman verran tavaraa. Mä noita peltejä on siellä hyvin vähän säätelemässä, mutta pitääköhän niitä jatkopeltejä siellä käydä pidentämässä. No, mulla on ihan hyvä, että jos se on pitkä tai leviällä tuo karho, niin se kuivaa ehkä vähän äkempään. Ottaa lisää kierroksia. Vähän näyttää, että se on, kun laittaa isompaa vaihetta, niin se kierrokset laskee. Mä en tiedä, toimiiko tuo lämpötilaanturi, jonka mä vaihoin. Kyllä siinä kaksi pykälää näkyy aikaisemmin, mutta nyt siinä on taas yksi. Eikö rasita riittävästi? Käännettiin jo murskaimetkin aivan tappihin. Tänä aamunakin tuli vettä ja huomenna tulee lisää. Siinä välissä tässä ajat tehtyä. Rehut. Tai ainakin tämän pellun. Joo. On tämä ollut vähän sille, että ajaa 10 metriä ja käy vähän säätähän ja taas vähän ajaa ja lisää säätyä. Tulee jännä paikka. Miten käy tuota niin. Sä koitettiin sillä lailla, että ajettiin, että etukone oli kasvuston puolella ja takakone tuossa karheen puolella, niin sitä ei tullut yhtään mitään. Tässä muuten näkee hyvin, kuinka paljon se kääntyy tuo etukone, tuo kääntyvä etunostolaite. Se voi olla, että tuota etukonettakin pitäisi vähän säätää. Katso, että jää tuo sänki ehkä turha matalalle tuota niin. No, se on vähän, välillä se on oikein hyvä ja välillä se melkein maata tonkas sun mukaan. Jo vaan herkkä säätö sen sitten tuota niin leikkaa enää ollenkaan, kun sitä vähän menee liikaa kääntähän ylöspäin. Sitä oikein hyvin saa näkyä tuonne. Pitää mennä istumaan tuonne koneen päälle, että saa hyvää kuvamateriaalia. Eipäs siinä se, kun hyvin käy homma laatuhun, niin ei siinä paljon tarvi mistään erikseen kehua eikä manaa. Manoilla joo. Se huomasi tässä, että se on tässä tonnin perään, niin silloin nyt tuo etukone pyörii joku 1020, niin peräkone ei pyöri kuin 960. Ja pieni ero on niissä. Niissä tuo etu- ja takavoimauton välillä.
meni opettelua tuossa tuo kannatusjärjestelmä homman kanssa. Tässä tuo nostosylinteri, niin siinä on tuo koneen puoli on millä nostetaan ja lasketaan. Ja siinä on se niinku ihan eri sylinteri, että se ei ole samaa vartta tuo. Ja se on tuo takaosa sitten tuo kannatukseen. Että se niinku keventää. Ja näkyy. Tää heiluu niin paljon, ettei saa pettyä paikalla. Se on siinä niin keventää tuota pöytää. Niin siinä, että mites, kun se pitää joka kerta, kun koneen ottaa kuljetusasento, ei päästä paineen pois sieltä. Ja se taas pellolla tehdään uudestahan paineet. Ja kaikki nuo, että millä korkeudella nostolaite pitää olla. Ja meillähän aluksi oli, että se vetovarret oli laaterissa, mutta sitten kun nosti ylös koneen, niin se otti kaikkien väliä, mitä löytyi nostolaitteista, niin se olikin sitten toinen nostovarsi, jos otti taivasta koheen ja toinen ei mihinkään. Niin siinä piti sitten niitä muinaisia jenkanostotankoja niin ottaa irti ja toholla kuumentaa, että ne sai auki ja jenga puhistaa ja uutta tököttiä väliin. Näin, se oli, että nyt toinen nostotanko on about puolivälissä ja toinen on melkein niin lyhyellä kuin se menee. Toinen, se vetovarsi, niin se on niin ylhäällä, että nostolaite ala-aseen osaa, niin justiin saa perähän tuo niittokoneen. Niin. Vetokoneen saa perähän, niin nyt sitten kun nostaa ylös tuon koneen, niin sitten on vetovarret samassa tasossa. Tähän käy pelto pian vähin. Mistä kohdasta mä vielä kiittää puheen? Joo, vähän kerkes vanahaksi tää heinä on, kun on tullut pelkkää vettä, satanut 2 viikkoa putkeen. Ei oo oikee, ellei halua täyttä vesipaalia ruveta tekemään. Ei oo vieläkään tullut tippaa lämpöä lisää. Tässä on yksi joku kommentoikin, että se voi olla se anturi. Mä vaihoin sinne väärään anturin. Pitääkö sinne vielä toinenkin anturi vaihtaa? Jeps. Ja kuvataanpas myöhemmin jatkopätkää, kun minä olen kuskin paikalla.